Tällä videolla mä kerron sulle kuukautisista. Kuukautisten alkaminen on yleensä murrosiän viimeisimpiä merkkejä. Murrosikään liittyy myös paljon muita ulkoisia ja sisäisiä muutoksia. Keho muuttuu pikkuhiljaa lapsenomaisemmasta kehosta kohti aikuisen kehoa, ja nämä muutokset käy asteittain. Muutosten alkamisen aikataulu ja muutosnopeus on jokaisella erilainen, eikä me juurikaan itse voida niihin vaikuttaa. Muutokset voi herättää paljon erilaisia tunteita, ajatuksia ja kysymyksiä. Kuukautiset on sun kehon tapa ilmoittaa olevansa nyt riittävän kypsä raskauteen. Se ei tokikaan tarkoita, että sinun pitäisi tulla raskaaksi tai haluta raskauden alkavan, vaan ainoastaan, että kroppa on valmis hedelmöittymiseen. Valtaosalla nuorista kuukautiset alkaa 10 ja 16 ikävuoden välissä. Suomalaisilla nuorilla keskimäärin noin 13-vuotiaana. Alkamisikään vaikuttaa kuitenkin moni asia. Esimerkiksi perimällä, liikunnan määrällä, ravinnolla ja joillain vaikeilla sairauksilla tai niiden hoitoon käytetyillä lääkkeillä on vaikutusta siihen, koska kuukautiset alkaa. Kuukautiskiertoa ohjaa useat hormonit yhteistyössä. Osa näistä hormoneista erittyy aivolisäkkeen etulohkosta ja osa munasarjoista. Aivolisäkkeen etulohkosta erittyviä hormoneja ovat FSH, eli follikkelia stimuloiva hormoni, ja LH, eli luteinisoiva hormoni. Munasarjoista erittyviä hormoneja ovat estrogeeni ja progesteroni. Kuukautiskierron alkupuolella aivolisäkkeestä erittyvät hormonit kypsyttävät munarakkulaa ja tukevat estrogeenin tuotantoa. Estrogeeni paksuntaa kohdun limakalvoa. Noin kierron puolivälissä munarakkula puhkeaa ja munasolu irtoaa. Tätä kutsutaan ovulaatioksi. Munarakkulan tilalle kehittyy keltarauhanen. Se alkaa erittämään keltarauhashormonia eli progesteronia. Progesteronin tehtävä on kypsyttää kohdun limakalvoa mahdollista raskautta varten. Jos raskaus ei sitten alakaan, niin keltarauhanen surkastuu. Keltarauhasen häviäminen aloittaa kuukautisvuodon. Kaiken kaikkiaan kuukautiset on monen hormonin yhteistyötä ja monivaiheinen prosessi, mutta sinun vartalosi on ohjelmoitu tekemään kaikki tämä aivan itsestään. Kuukautiskierron pituuden laskeminen aloitetaan ensimmäisestä vuotopäivästä ja lopetetaan seuraavien kuukautisten alkuun. Kierron pituus on keskimäärin 23-35 vuorokautta, mutta samallakin ihmisellä voi kierron pituudessa olla vaihtelua jopa viikon verran. Kuukautiskierron ensimmäisinä päivinä tulee kuukautisvuoto, jolloin paksuntunut kohdun limakalvo vuotaa emättimen kautta pois. Samaan aikaan on uusi munasolu jo alkanut kypsymään. Uuden munasolun kypsymisvaihetta sanotaan munarakkulavaiheeksi. Tämän vaiheen pituus voi vaihdella paljon. Toisilla se kestää 11 vuorokautta ja toisilla jopa 27 vuorokautta. Munarakkulavaiheen jälkeen tulee ovulaatio, jossa kypsä munasolu irtoaa ja puhjenneen munarakkulan tilalle muodostuu keltarauhanen. Munasolu on hedelmöittymiskykyinen noin 24 tuntia sen irtoamisesta. Mikäli munasolu ei hedelmöity, alkaa keltarauhanen surkastumaan. Tätä vaihetta kutsutaan keltarauhasvaiheeksi ja se kestää yleensä noin 12-14 vuorokautta. Sen jälkeen alkaa kuukautisvuoto ja myös uusi kuukautiskierto. On tavallista, että kuukautisten alettua muutaman ensimmäisen vuoden ajan kierrot ovat epäsäännöllisiä. Kuukautisvuoto voi tulla jopa muutaman kuukauden välein. Silloin munasolu irtoaa vain satunnaisesti. Ajan myötä kierto säännöllistyy ja tasoittuu. Silloin kuukautisten ennakoiminenkin muuttuu helpommaksi. Kokemuksen myötä tulet myös itse tutummaksi siitä, miten just sun vartalo toimii. Kuukautisvuodon kesto yhdessä kuukautiskierrossa on tyypillisesti 2-8 vuorokautta, keskimäärin noin 5 vuorokautta. Monella on kuitenkin pientä tiputteluvuotoa juuri ennen varsinaisen kuukautisvuoden alkua tai heti sen jälkeen ja kestää noin päivän tai kahden ajan. Vuodon määrä on yhden kuukautiskierron aikana noin 0,2-0,8 desilitraa, eli muutama ruokalusikallinen. Pienet hyytymät kuukautisvuodossa on ihan normaalia,
ja voi olla varsin tavallisiakin, ja erityisesti silloin, jos vuoto on kovin runsas. Kuukautisiin voi liittyä kipua, mutta sitä voi hoitaa, eikä se saa haitata normaalia elämää. Jopa 60-80% kokee ajoittain kuukautiskipua. Kuukautiskipu alkaa yleensä vuodon alkaessa tai jo päivää aikaisemmin. Yleensä kuukautisiin liittyvät kivut kestää päivän tai kaksi. Kivut ovat kramppimaisia ja voivat tuntua alavatsalla tai säteellä selkään tai reisiin. Kivuista sinänsä ei tarvitse huolestua, mutta jos kivut on voimakkaita, ne voi haitata elämää ja heikentää toimintakykyä, ja silloin niitä kannattaa hoitaa. Kipuja voi yrittää helpottaa kevyellä liikunnalla ja lämpötyynyllä. Myös tulehduskipulääkkeitä kannattaa käyttää. Milloin sitten lähteä lääkärille? No silloin, jos ilman reseptiä saatavat kipulääkkeet eivät auta riittävästi, tai jos kipuihin liittyy myös muita oireita, esimerkiksi vuotohäiriöitä, virtsaamis- tai ulostamiskipuja tai kipuliaita yhdyntöjä. Jos kipuoire ilmaantuu äkisti tai voimistuu kuukausien kuluessa, on syytä lähteä lääkärin juttusille. Ja myös aina silloin, jos joku asia kuukautisissa huolettaa sua. Aikanaan myös kuukautisten aika on ohi. Tärkein tekijä, joka säätelee kuukautisten loppumista, on perimä. Perimän jälkeen merkittävin tekijä on tupakointi. Runsaasti tupakoivilla voi kuukautiset loppua jopa 2 vuotta odotettua aikaisemmin. On myös joitakin hoitoja, kuten syöpähoidot, jotka voivat varhaistaa kuukautisten loppumista. Vaihdevuosissa munasarjojen toiminta heikkenee ja lopulta sammuu. Hedelmällisyys vähenee jo 10 vuotta ennen lopullista menopaussia. Ja selvästi siinä vaiheessa, kun kuukautiskierto alkaa olla epäsäännöllinen. Ennen kuukautisten loppumista kokonaan vuodot voivat olla vuosien ajan, jopa 5–7 vuotta, melko epäsäännölliset. Kuukautiset loppuvat keskimäärin 51 vuoden iässä. Sitä ennen on kuitenkin ollut jo yli 400 kuukautiset. On tärkeää muistaa, että me kaikki ollaan erilaisia, myös kuukautisten suhteen. Moni asia, mikä liittyy kuukautisiin, on tosi yksilöllistä. Se, miten just sun kroppa toimii ja minkälaisessa aikataulussa, riippuu tosi monesta asiasta, joihin sä itse et juurikaan voi vaikuttaa. Ei ole yhtä tiettyä määritelmää siitä, millaiset kuukautisten tulisi olla, ja voi olla, että samallakin ihmisellä on eri kierroissa erilaisuutta. Sun kuukautiset voi olla erilaiset kuin vaikkapa ystävän tai perheenjäsenen. Ne voi olla säännöllisemmät tai epäsäännöllisemmät, runsaammat tai niukemmat, pidemmät tai lyhyemmät. Se ei kuitenkaan tarkoita, että jokin olisi vialla. Muista, että aina jos jokin asia huolettaa kuukautisissa, niin älä jää yksin, vaan puhu siitä vaikka kouluterkkarin tai lääkärin kanssa.